Itävaltalainen Saurer eli Schützenpanzer A1 on panssaroidun miehistönkulutusajoneuvon ja kevyen rynnäkköpanssarivaunun yhdistelmä. Monesta asiasta näkee, että Saurer oli suunniteltu nimenomaan puolueettoman Itävallan Bundesheerin omaan tarpeeseen. Kävimme Pornaisissa koeajolla tällä varsin kiinnostavalla kulkupelillä. Tämä ei ole mainos tai sponsoroitu video, mutta MilSafarit tarjosi tilaisuuden koeajaa muutamaa ajoneuvoa. Kylmän sodan aikana Suomen ja Itävallan sotilaallispoliittinen tilanne muistutti monella tapaa toisiaan. Poliittisesti Suomi oli vahvemmin Neuvostoliiton valvonnassa, mutta Itävalta sijaitsi ahtaasti Naton ja Varsovan liiton välissä. Itävalta oli puolueettomana ja sitoutumattomana maana varautunut mistä tahansa ilmansuunnasta, eli idästä tulevaa hyökkäystä vastaan. Mahdollisessa suursodassa sekä Suomi että Itävalta olisivat olleet supervalloille vain astilauta eteenpäin, ei varsinainen sodan päätavoite. Siksi kummankin maan armeijan tarkoitus oli tarjota riittävän uskottava puolustus, että maa katsottaisiin liian vaivalloiseksi kohteeksi hyötyynsä nähden. Sotilaallisesti Itävallan suurin uhka oli, että jos Naton ja Varsovan liiton välinen sota alkaa, niin jompikumpi saattaa koukata Itävallan kautta vastapuolen sivustaan. Pahimmillaan Itä tai Länsi olisi saattanut iskeä taktisilla ydinkärjellä Itävaltaan avatakseen hyökkäysuran tai suojatakseen sivustansa. Itävallan 1970-luvulla viimeistelevä puolustussuunnitelma oli suorastaan ihailtavan pragmaattinen. Bundesheerille oli päivänselvää, etteivät kuitenkaan pystyisi torjumaan Naton tai Varsovan liiton täysimittaista hyökkäystä. Puolustus oli suunniteltu hidastamaan ja häiritsemään vihollisen kauttakulkua, jotta Itävaltaa ei pidettäisi helppona läpikulkumaana. Karkeasti esitettynä Raumwehrdienstigun aluepuolustusjärjestelmässä maa oli jaettu sotilaspiireihin, jotka vastasivat paikallispuolustuksen järjestelyistä. Strategisesti tärkeimmät alueet oli luokiteltu avainalueiksi. Määritelmän sanamuoto kuului suurin piirtein: ne maasto-osat, jotka hyökkääjän on ehdottomasti otettava haltuunsa sotilaallisen tavoitteensa saavuttamiseksi, määritellään avainalueiksi. Avainalueella oli tehty valmiita kantalinnoitteita ja sulutussuunnitelmia. Perusidea oli, että hyökkääjän ylivoimasta panssarikärkeä ei edes yritetä väkisin pysäyttää, vaan tehdään sen eteneminen niin vaikeaksi kuin mahdollista. Kantalinnoitettuja asemia käyttävät paikallisjoukot pidättelevät hyökkääjää niin pitkään kuin pystyvät, ja asemien pettäessä siirtyvät epäsymmetriseen sisäsodan käyntiin. Samaten mekanisoitujen joukkojen vastahyökkäykset kohdistetaan nimenomaan vihollisen huoltoyhteyksiä vastaan. Ja Saurer oli suunniteltu työkaluksi juuri tuollaiseen sodankäyntiin.
Saurer on urbaaniin sodankäyntiin kehitetty kevyesti panssaroitu miehistönkuljetusajoneuvon ja jalkaväen taisteluajoneuvon yhdistelmä. Saurerissa on tehty selkeitä valintoja, jotka sopivat juuri Itävallan omaan tarpeeseen. Erittäin silmiinpistävä ominaisuus on, että Saurer on taisteluajoneuvoksi helppo ja jopa mukava kulkupeli ajaa. Hallintalaitteet vastaavat henkilöautoa. Ohjausratti ja automaattivaihteisto on jälkiasennettu 80-luvun elinkaaripäivityksessä, mutta kertoman mukaan alkuperäiset hallintalaitteet olivat yhtä helppokäyttöisiä. Helppokäyttöisyys oli nopeasti mobilisoitavassa reserviläisarmeijassa tärkeä ominaisuus. Jos oli ajanut autoa, niin Saurerin kanssa pärjäsi helposti. Vastapainoksi Saurer oli kalliimpi ja vaati enemmän ylläpitohuoltoa kuin tavalliset sen aikaiset sotakoneet. Toinen erikoisuus on telaketjut, jonka pintaosa koostuu kumitisista kulutuspaloista. Kumipalat keventävät telaketjua ja vaimentavat tärinää, mikä osaltaan helpottaa ohjausta. Kunnan isätkin kiittävät, sillä nämä rouhivat vähemmän katuja rikki kuin metallipintaiset telat. Myös vaunun ohjattavuus on kaupungilla hieman parempi, sillä kumipinnoite ei luista asfaltilla kovin helposti. Toisaalta koko metallinen telaketju on kenttäolosuhteessa todettu toimivaksi ratkaisuksi. Metallitela on taistelukestävämpi, se on helpompi korjata ja tarjoaa merkittävästi paremman maastoliikkuvuuden. Talvikeleillä kumipalat vaatisivat jotakin nastarenkaan tyyppistä pinnoitetta. Kun sellaista ei ole, niin telaketjuun kiinnitetään jäähokkeja, jotta saadaan pitoa. Nuo kaikki ominaisuudet tuli meidän koeajolla nähtyäkin. Yksi osallistujista ei omista edes ajokorttia, mutta minuutin perehdytyksellä ajoi lenkin helposti. Neuvostokaluston verrattuna ajaminen tuntui suorastaan liiankin helpolta. Saurerin mittaristo päästi sinisen savun pihalle kesken ajon, eikä sen jälkeen enää käynnistynyt. Sulakkeen kärähtämisen vuoksi jouduttiin vaihtamaan vaunua. Milsafarin omistaja kommentoi, että 60-luvun vaunussa ei ole paljon elektroniikkaa, mutta silti se on tarpeettoman monimutkaista sotilaskäyttöön. Milsafarin neuvostovaunussa on omat ongelmansa, mutta niissä ei tällaisia turhia pikkuvikoja esiinny. Ajopäivälle sattui kunnon kurakeli, parhaissa paikoissa oli yli metrin verran savivelliä. Saurer kyllä selvisi reitistä, mutta ei pärjännyt lähellekään MTLP:lle tai PMP:lle. Lisäksi Saurerin telapyörästö on niin ahdas, että savi ei pääse varisemaan pois, vaan kuraa kertyy kaikille pinnoille. Kertyvä savi ei sentään Saureria pysäytä, mutta lisää kelaketjun painoa ja syö tehoja. Panssaroiduksi miehistönkuljetusajoneuvoksi Saurer on pikkusen ahdas, mutta kyllä tämän ryhmän varusteinen siirtää kuitenkin. Saurer on ainakin nykymittapuulla kevyesti panssaroitu. Keulan panssarointi on 20 millin teräslevyä, muualta alle 10 millistä.
Kylkien viistorakenne parantaa vähän omasuojaa, mutta syö sisätiloja muutenkin ahtaasta vaunusta. Saurer on kokoonsa nähden raskaasti aseistettu. Tämä tornilla varustettu Milsafarin Saurer on G2-mallinen rynnäkkövaunu, eli katolla on 20 mm Oerlikonin konetykki. Telaketjut, alhainen painopiste ja muutenkin tukeva rakenne tarjoavat suhteellisen vakaan ampuma-alustan. Toinen yleinen versio on G1 miehistönkuljetusvaunu, jonka tunnistaa 12,7 mm konekivääristä. Saurerista valmistettiin myös granaatinheitin ja ilmatorjuntaversiota. Ja tästä on myös aseistamattomat ambulanssi, komento, tulenjohto, viestintä ja pioneeriversiot. Itävaltalaiset rakensivat saman alustan pohjalle myös kevyen SK-105 Kürassier panssaritorjuntavaunun. Hieman yllättäen Saurer ei tarjoa minkäänlaista vesistönylityskykyä. Vaunu kahlaa metrisessä vedessä, mutta ei ui eikä edes kellu. Toinen, mikä puuttuu kokonaan, on NPC-suojaus. Se on hieman yllättävää, sillä Saurer on tarkoitettu 3. maailmansodan sotatantereelle, missä taistelukaasut ja taktiset ydinaseet olisivat olleet vakiokalustoa. Oma arvaus on, että itävaltalaisinsinööreissä on sen verran saksalaisgeenejä, että jos eivät saaneet jostakin järjestelmästä ihan täydellistä, niin jättivät mieluummin asentamatta kokonaan. Saurer eri malleineen palveli Itävallan Bundesheerissä 60-luvulta 90-luvulle. 80-luvulta alkaen niiden määrä supistui ja loppuihin tehtiin elinkaaripäivitys. Pieni määrä Saurereita säilyi erityiskäytössä 2000-luvulle, mutta nyt viimeisetkin lienee jo siirretty eläkkeelle. Elinkaaripäivitykseen perustuvia 4K7FA-malleja meni Steyr-merkin alla jonkin verran vientiinkin. Nigeria osti yli 150 vaunua, Bolivia muutaman pioneeriajoneuvon ja Kreikka hankki valmistuslisenssin omaan Leonidas-versionsa. Saurer on tosiaan 60-luvun sotakoneeksi poikkeuksellisen mukava ajopeli. En ollenkaan ihmettele, että se on erittäin suosittu kulkuneuvo Milsafarin kaltaisissa turistiajelupaikoissa. Suosittelen kyllä lämpimästi Saurerin koeajoa, jos vähäkään kiinnostaa. Mutta kannattaa huomata, että Saurer saattaa olla jollekin kokeneelle kuljettajalle jopa liian helppo ajopeli. Minun kaltaiselle maallikolle Saurer sopi todella hyvin, mutta jos ajosafarille kaipaa haastetta, niin itäkalusto voi olla kiinnostavampi vaihtoehto.